Onko pitkää graafia? On 30 asti, mutta ei ollut pahoin, mutta 10 minuuttista oli semmonen, että mä huusin vaan suoraan huutoon, mutta mä kuolin. Mulla ei oo mitään joustoa enää tosta toisessa reissä. Oliko siinä joku ensiapusysteemi siinä maalissa? Mä oon helvetistä. Kaikessa pitää ruveta. Jalat on niin turvoksissa, että kengät puristaa. Reidet. Mä oon ollut aivan jumisia. Mä oon neste hukka, niin mulla tulee ihan sikahuono olko. Et kai se kuva. Eikö meillä vielä yksi ylämäki sitä paitsi? Mulle luvattiin vielä yksi ylämäki.